Sitten lähtee sitomisvaihe. Ja sitomiseen parasta on tämmöinen trikookude, joka ei anna väriä. Vaikka tämä on värillinen, niin se ei onneksi antanut väriä. Voihan sitä leikata vaikka vanhasta teepaidasta, jos haluaa trikookudetta, mutta jos jollakin on siihen aikaa, niin antaa mennä vaan. Tämä on minun omista varastoistani löytämääni trikookudetta. Mä aloitan sen sitomisen vähän, en ihan tästä toisesta päästä suoraan, vaan muutaman sentin päästä toista päätä ja jätän siihen semmoisen pään, millä voi sitten sitoa sen loppupään naruun. Ja tosi tiukka solmu, umppari tai M-solmu, miksikä niitä sanotaankaan. Ja sitten lähdetään kieputtaa. Ja mä lähden ensin tuonne pitempään suuntaan, missä on enemmän kieputettavaa. Ja palaan takaisin ja sitten käyn tuolla toisessa päässä ja tuun takaisin. Tässäkin varmaan on erilaisia tyylejä. Tämä suunta mua aina mietityttää, että kumpaan päin mun pitää ruveta tätä pyörittää. Että tämä menee niin, että tämä kangas... Hetkinen. Oliko se nyt juurikin toiseen suuntaan? Tänne suuntaan jo. Että ei lähde purkautua tämä rulla. Ja todella tiukasti. Tämän voi sitoa myöskin kädessä tämmöisen kapean, pienen rullan. Ja tähän jää nyt ehkä semmoinen 2 sentin aukko, kun mä etenen tuohon toiseen päähän. Jos tämä on paksu ja iso, niin sitten pitää mennä ainakin pöytään vasten. Tämä saisi olla vähän tämä kapula pitempi, mutta ei se tässä tilkussa nyt haittaa, vaikka ihan tuo reuna ei kontaktia saakaan. Sitten mä palaan takaisin. Näkyykö tää hyvin? Eli nyt se on melkein sitten jo 0,5 sentin välein toi nyöri. Mitä tiukemmassa, sitä parempi. Mutta vähintään sentin välein pitää olla. Ja sitten kun mä tuun tähän sitomiskohtaan, niin mä heitän ton lenkin tonne ja palaan sitten. Oho. Nyt tuo meinaa nyt lähtee mukavaa. Miten se silleen? Ehkä se on parempi tälleen ilmassa. Ja ei haittaa, vaikka siellä matkan varrella on solmuja. Näitä voi näitä käytettyjä nyörejä sitten myöskin jatkaa, jos loppuu kesken. Että tässä ei solmut haittaa. Sitten kun tullaan tuohon sitomiskohtaan, niin tiukka umppari tai kirurgisolmu, sekö se oli se? No niillä solmulla on monta nimeä. Tärkeintä on kuitenkin se, että se pitää se solmu eikä löysty. Ja sitten tämän lopuksi vielä sidotaan. Tämä saisi olla ehkä vähän pitempikin tämä lenkki, että mä saisin tänne roikkumaan sen kattilan yli, koska mulla on nyt iso kattila. Mutta jos mulla on pikkukattila, niin tämä on jo ihan sopiva. No toisaalta kyllä mä sen sieltä kepin avulla löydän tämän nyörin. Mutta mikä on tärkeää, niin merkitseminen. Eli jos sulla on useampi kapula tai käärö siellä uimassa siellä kattilassa, ja ne menee aina eri aikaan sinne. Yleensä mä laitan niitä eri aikaan, mutta tietysti sä voit tehdä näitä useamman kerralla ja pistää ne yhtä aikaa. Pysyy paremmin hallussa se keittoaika. Mutta mä laitan yleensä niitä sitä mukaan, kun mä saan tehtyä. Mutta silloin on tärkeää, että sä laitat sekä sun puhelimeen hälytyksen, milloin sun pitää se käärö sieltä ottaa pois. Plus, että merkkaat tähän käärön maalarin teipillä ja permanenttikynällä sen ajan esimerkiksi, milloin sun pitää tämä käärö ottaa pois. Niin silloin sä löydät sen sieltä helposti, eikä sun tarvii arvuutella, että oliko se nyt tämä käärö, mikä mun piti ottaa pois. Koska nämä näyttää aika samanlaisilta siellä kattilassa mustina pötkylöinä. Niin tosiaan sellaista suosittelen. Niin sitten nämä keittoajathan vaihtelee 1,5 tunnista 2 tuntiin. Ja nyt kun tässä on eukalyptusta täällä seassa, niin mä keitän tätä 2 tuntia. Tämä on Nikolan ohje 2 tuntia, että eukalyptuksen väri irtoaa kauniisti tähän villakankaaseen. Ja jos tämä olisi vain pelkkää vaahteraa ja vadelmaa, niin 1,5 tuntiakin riittäisi irrottamaan hyvän värin. Vadelma ja vaatera on siinä mielessä hyviä kavereita tuolle eukalyptukselle, samoin kuin tuo sipulinkuori, että ne ei hajoa semmoiseksi mössöksi
niin kuin kukat esimerkiksi hajoaa. Eli kukkia ei tässä tekniikassa kyllä kannata juurikaan käyttää. Ne hajoaa vaan 1,5 tunnissakin semmoiseksi mössöksi tuolla kattilassa, että ne ei vaan jotenkin tietenkään toimi, koska ne mössääntyy eikä anna kunnolla selkeää värikuvioa. Höyryttäminen on kukille sitten parempi tekniikka, jos niitä haluaa käyttää. Okei, nyt merkkaamaan ja sitten laitetaan tämä kattilaan porisemaan 2 tuntia.